on tuotu esiin digitaalisesti. Ja nyt meillä on aluksi tässä Soili Perkiö ja Elisa Seppänen. En heitä esittele nyt sen enempää. He esittelevät itsensä tässä näin luovasti, musiikillisesti. Joo, jätin ihan tittelit pois, koska nyt puhutaan pohjoismaalaisista hankkeista ja pohjoismaisesta yhteistyöstä. He ovat olleet mukana tämmöisessä Nordplus Horizontal-hankkeessa, jonka nimi on Nordic Sounds. Ja esittely tapahtuu oikeastaan tämän sivuston avulla, joka tässä hankkeessa on luotu. Ja ensiksi kysyisin, että minkälaisesta kulttuuriperinnöstä tässä teidän hankkeessa on nyt sitten kyse? Ehkä tähän jo viitteitä tuli. Joo, kyseessä on musiikki ja musiikkiliikunta, tanssi, music and movement education. Ja meillä on alueita 7 kulttuurialuetta täältä pohjoisesta. Ja me on kerätty sellaista mahdollisimman vahvaa musiikillista perinnettä. Ja sellaista perinnettä, jonka pystyy päivittämään nykypäivään, joka niin kuin myös tällä hetkellä elää noilla kulttuurialueilla. Että on kerätty sellaista laulustoa ja tanssimateriaalia. Ja niistä kehitetty kaikkia luovia tapoja sitten käyttää koulussa ja päiväkodeissa ja erilaisissa ympäristöissä. Kenelle tämä on oikeastaan suunnattu tämä sivusto, että vähän tarkemmin ehkä voisi? Tämä on suunnattu kaikille musiikkia työssään käyttäville musiikkipedagogeille. Tämä on musiikkipedagoginen materiaali, eli ei ole nyt lapsille suunnattu oppikirja, vaan nimenomaan opetusmateriaali, jota opettajat saa sitten hyödyntää. Mistä tämä lähti käyntiin, tämä yhteinen pohjoismainen ideointi, että miten tähän asti ollaan päästy? Tämä on aika vastikään avattu sivusto, eikö niin? Joo, sivusto avattiin maaliskuussa ja projekti lähti käyntiin 2013. Istuttiin islantilaisten kanssa vierekkäin yhdessä kokouksessa ja huomattiin, että itse asiassa hyvin paljon musiikkipedagoginen materiaali on englanninkielistä, mitä käytetään kansainvälisesti amerikkapainotteista, tai paljon käytetään afrikkalaista rytmiikkaa, koska se on niin vahva rytminen kulttuurialue. Ja huomattiin, että me tunnetaan todella huonosti ja osataan käyttää meidän oman alueen musiikkia musiikkikasvatuksessa. Ja siitä sitten lyötiin päät yhteen ensin islantilaisten kanssa ja sitten lähdettiin etsimään, että milläs me löydettäisiin esimerkiksi Grönlannista joku musiikkikasvattaja. Me löydettiin sitten yksi. Ja myöhemmin toinen, joka halusi tulla musiikkikasvattajaksi. Ja myöskin, ja toinen asia tuohon on vielä se, että myöskään meidän musiikkia ei niinkään tunneta sitten taas muualla Euroopassa tai Euroopan ulkopuolella niinkään. Että haluttiin myöskin sitä vahvistaa. Ja tämmöinen ainoastaan vain tällainen ilmainen materiaali pystyy tavoittamaan sillä tavalla kansainvälisesti opettajia myöskin, no toki täällä Suomessakin ja Pohjoismaissa, mutta myös kansainvälisesti opettajia, kenelle me tällaista viestiä myös toivotaan täältä helposti lähestyttävää. Ja meillä on Suomessa tosi hyvä malli, kun meillä itsellä on kansanmusiikki vahvasti mukana sekä koulutuksessa että koulussa jo lähtien ihan soittimistosta. 30 vuotta sitten ei tuollaista viisikielistä kannelta ollut nähnyt paljon kukaan. Ja nykyään se on ihan perussoittimista koulussa ja päiväkodeissa. Niin meille on ollut helppoa etsiä, että mitä kaikkea materiaalia me halutaan tuoda tähän. Mutta eipä ole ollut niin yksinkertaista sitten muiden kulttuurialueiden löytää sellaista vahvaa, pedagogista, innostavaa materiaalia. Meidän projektissa varmaan tämmöinen suuri ongelma oli tanskalaisilla. Yllättäen, että ne kokivat tosi vahvasti, että niillä on jo aivan hukassa,
kulttuuriperintö, musiikillinen kulttuuriperintö. Ja tämä projekti varmasti kyllä teki ison palveluksen myös heille, niin kuin toki meille muillekin. Joo, oli kiva tämä meidän tiimin kokoonpano, kun meillä oli esiintyviä taiteilijoita, sitten kansanperinteeseen sukeltaneita pedagogeja ja sitten vielä ihan päiväkodissa toimivaa, koulussa ja yliopistossa toimivia tekijöitä. Tämä oli North Plus Horizons, just nämä eri tasot, yhteistyötasot, niin yhdistettiin sitten, kun kokeiltiin tätä materiaalia. Eli hankkeella on tosiaan ollut suuri tarve, että nähdään se, että kulttuuriperinnön tuominen nykypäivään on jotain, mitä tarvitsee vahvistaa Pohjoismaissa. Oletteko te nähneet, että tämä on lähtenyt toimimaan? No on kyllä lähtenyt toimimaan. Kyllä se soi jo kyllä niin kuin ihan joka puolella Suomea nyt varsinkin. Siitä nyt voi tietenkin sanoa, koska toki me sitten ollaan myös semmoiselta kentältä, että kohdataan paljon kasvattajia ja koulutetaan paljon opettajia, niin se leviää sitten erittäinkin nopeasti kulovalkean tavoin. Tässä on ihanasti, tämä tavoittaa ne vanhat lapsuuden muistot myöskin, mutta meidän tarkoitus on nimenomaan niin kuin sitten inspiroida ja kannustaa uuteen luovuuteen ja luovaan käyttöön tämän materiaalin suhteen. Ja sitä varmasti, se on varmasti tavoittanut just se meidän ajatus tosi hienosti. Joo, ja on hauska. Meillä on tämmöinen laskuri, Google-laskuri, joka näyttää aina kartasta, niin kuin väläyttää. Nyt Tšekkoslovakiassa 30 ihmistä kävi tällä sivustolla, kun on ollut joku meistä pitämässä koulutusta. Ihan hirmu kiva nähdä konkreettisesti, että miten se leviää. Te olette varmaan nyt innostunut jatkaa tätä yhteistyötä, että onko tässä ideoitu, miltä tulevaisuus näyttää, tai onko tämä niin vasta käynnistynyt, että se on vielä mietinnässä? Me ollaan niin huokaisemassa vasta tämän edellisen jäljiltä, mutta ainakin mikä on aivan mainiota on, että hirveästi on tullut kyselyitä, että hei, me Espanjassa haluttaisiin nyt tällainen samankaltainen projekti näiden meidän alueiden kanssa, tai siellä Tsekeissä tästä Itä-Euroopan maista kerätä tällainen. Tai me ollaan kyllä semmoinen mylly saatu aikaiseksi tuolla. Ja kyllä me tuossakin jo nämä puhujat, joita täällä on nyt kuultu, on inspiroineet meitä jo ihan uuteen projektiin, että tuolla on jo suunnitelma tulossa, että kiitos vaan kaikille täällä. Joo. Mehän saavutetaan nyt se, mitä Maukka tuossa alussa sanoi, että näiden hyvien hakkeiden niin kuin levittäminen on kanssa yksi päämäärä. Joo, ja yksi projekti meillä tietysti, kun me ollaan pienten kielialueiden maita, niin on, että me annetaan rahoitusta, että saadaan nämä kunkin maan omalle kielelle, nämä sivut, kun nämä on nyt vaan englanniksi, joka oli tämä meidän yhteinen työkieli, niin se on nyt meidän seuraava kohde. On jo niin kuin 3 kieltä tulossa kohta, että saadaan sitten julkaistua aina kieli kerrallaan. Okei. Hanna on nyt tuossa hienosti demonnut teidän sivuja, mutta tässä loppuun voi sitten varmaan itse vähän demota, että mitä nämä Joo. sivut nyt pitää No niin, siellä näkyy jo meidän saunalaulu. Ei muuta kuin lähdetään saunomaan. Me haluttiin ottaa Suomesta tietysti sauna, ja se oli ihan kauhistus monille muille, kun meillä on Suomesta leikki sahaa, poikki puu. Ja islantilaiset, ne rupesivat melkein itkemään, kun me demottiin, että miten sitä leikitään. Kun he kasvattaa 20 vuotta sen yhden ainoan puun siihen pihalleen. Ja me leikitään, että me kaadetaan niitä vaan näin. Mutta sitten me lämmitetään sauna niillä ja lähtee saunalauluun. No niin, mitä pitää tehdä, jos eksyy islantilaisessa metsässä? Ja tämä tarina on tosi, pitää nousta seisovaan. Kaikulaulua. Hoi oi oi, hoi oi oi. Hoi oi Kuka saunan lämmittääpi? Kuka saunan lämmittääpi? Kuka saunan lämmittääpi? Kuka saunan lämmittääpi? Eli saa saunan lämmittääpi. Soili saunan lämmittääpi, soili saunan lämmittääpi. Hoi oi oi, hoi oi oi. Hoi oi oi, hoi oi oi. Sitten tulee jännittävä koe.
sihisevätkö jo saunan kivet? Te olisitte kaikki tällä puolella ensin saunan kiviä. Löylyvesi lähtee nyt. Aika kivasti. Aika kiva. Entäs tällä puolella? Saunatupa savu soppii. Saunatupa savu soppii. Musta murju lämmin läppi. Musta murju lämmin läppi. Oi, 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 oi. Heitä se sinne, mä heitän tänne. Yksi, kaksi. Kiitos. Sitten meillä on vielä hieno digitaalinen esimerkki siitä, miten kulttuuriperintö tuodaan nykypäivään. Meillä on Juha-Pekka Natunen, elinvoima ja hankekehittäjä Rautjärveltä tulee kertomaan heidän hankkeestaan, jonka nimi on From War History to Modern Education. Tämä on vähän erityyppinen hanke, mutta kerrotko ensiksi, että kenelle tämä sivusto Children of Wartime on suunnattu? No niin, ensinnäkin terve vaan teille kaikille, siis kuten tässä mainittiin, on Natusen Juha-Pekka Rautjärven kunnalta. Ja täytyy nyt sanoa vielä ihan tälleen alustuksena ihan pikkasen niin kuin näistä motiveista ja taustoista, että mä itse olen toiminut siis lähestulkoon 9 vuotta yrittäjänä kulttuuri- ja matkailualla ja siirtynyt sitten kunnan hommiin tässä noin 5 vuotta sitten. Eli käytännössä katsoen siitä taustasta ollaan lähdetty sitten näitä meidänkin hankkeita viemään eteenpäin. Ja nyt jos miettii tätä, kenelle tämä on suunnattu pääasiassa tämä sivusto, niin tämä on suunnattu eurooppalaisille lapsille ja nuorille ja sitten niin kuin heitä opettaville opettajille tai ohjaaville nuorisotyöntekijöille tai vastaaville. Eli se on niin kuin se meidän tärkein kohderyhmä. No, tämä on tosiaan vähän erilainen kuin tuo äskeinen, niin minkälainen kulttuuriperintömääritelmä sinulla olisi tästä sivustosta tai tästä hankkeesta, että millä tavalla se perintönä toimisi nykypäivä. Joo, eli meillähän tässä nyt teemana on sotahistoria ja sitten sen kautta yleisesti niin kuin toisen maailman sotahistoria maailmassa. Ja me päätettiin valita meidän lähtökohdaksi tälle se, että miten lapset ovat kokeneet sotaa ja toisaalta myös miten lapset voisivat paremmin tänä päivänä kohdata sitä sotateemaa ja käsitellä sitä. Eli tässä oli se meidän lähtökohta, että me haluttiin lähteä haastattelemaan niitä ihmisiä Suomesta ja Virosta, ketkä oli ollut lapsia tai nuoria sodan aikana, eli toisessa maailmansodassa. Ja haettiin heiltä sitä näkökulmaa siitä, että miten he koki sotaa. Ja toisaalta sitten ehkä tärkeimpänä se, että miten he olisivat toivoneet silloin, että heillä olisi puhuttu ja kerrottu sodasta, että he olisivat voineet sen paremmin ymmärtää. Ja tätä tietoa, tätä perintöä me ollaan haluttu muokata sitten tällaiseen meidän esittämään muotoon niin, että me voitaisiin kertoa tämän päivän lapsille ja nuorille tästä erittäin vaikeasta teemasta. Tosi tärkeä teema nykypäivänä myös. Tähän on tuosta kansalaisten Eurooppa-ohjelmasta rahoitettu ja Viron kanssa. Miten tämä yhteistyö Viron kanssa lähti käyntiin, että te päätitte tätä käynnistä? Että oliko teillä pitkät perinteet jo yhteistyöstä vai? No itse asiassa ei, eli tämä oli sellainen hanke, että meihin oltiin yhteydessä itse asiassa erään tällaisen hankekouluttajakonsultin puitteissa. Ja hän oli törmännyt siis meidän matkailutuotteisiin, eli tällaiseen draamalliseen sotahistorian matkailutuotteeseen nimeltä Desantti. Ja hän oli kuullut siitä erittäin paljon hyvää. Ja sitten tällä perusteella hän sanoi, että hei, teidän kannattaisi lähteä pohtimaan, että voisiko jollain tavalla tätä teemaa niin kuin hankkeistaa. Ja sitten siinä reilu 2 kuukautta ennen kuin oli ensimmäisen hakun deadline, niin lähdettiin miettimään, että meillä olisi tässä hyvää sisältöä, mielenkiintoisia asioita ja halu ja tarve lähteä viemään niitä eteenpäin, että voitaisiko me lähteä hankkeistamaan. Ja siitä tuli sitten mieleen, että yhdellä meidän ryhmän jäsenellä oli hyviä kontakteja tuonne Tarton yliopiston suuntaan ja minäpä sitten kirjoittelin sinne sähköpostia ja sieltä oltiin sitten, että ehdottomasti lähdetään mukaan. No, minua aina kiinnostaa tämä, että miten ne lähtee ne ideanpoikaset liikkeelle ja kyllä. Näin. Tässä on opettajat ja oppilaat niin kuin käyttäjinä. Niin minkälaista osaamista ne saavat tästä sivun käytöstä? Nyt tämä ehkä ei vielä kerro niin paljon tämä etusivu, että mitä kaikkia toimintoja siellä on, mutta osaatko vähän avata sitä puolta?
Eli tässä löytyy nyt ihan yleisesti ottaen ohjeet sitten opettajille tai näille ohjaajille ja toisaalta myös niille lapsille ja nuorille. Ja meillähän on tämä sillä tavalla jaoteltuna, että tässä on sarjakuva, mikä on kirjoitettu suomeksi, englanniksi ja vironkieleksi. Ja sitten myös tällainen luokkaympäristössä tai muualla pelattava oppimisroolipeli. Ja niissä on kummassakin niin kuin käyttöohjeet niiden käyttöön. Ja kolmantena portaana me ollaan rakennettu sitten Rautjärvelle tällainen draamallinen oppimisympäristö oikeille paikoille, missä me käydään sitten draamakierroksen keinoin tätä samaa teemaa läpi. Eli käytännössä katsoen nämä kohderyhmät pystyy sitten oppimaan näitä draamallisia menetelmiä hiukan tämän kautta ja toisaalta myös sitten sitä historian teemaa ja toisaalta myös sitä ymmärrystä siitä sotateemasta itsessään. Todella moninaisia taitoja. Varmaan myös näetkö, että tästä on niin kuin tulevaisuuden taitoihin liittyviä mahdollisuuksia, että niitä voi oppia käyttämällä Joo. tätä. Siis tarkoitatko tulevaisuuden? Mitä tarvitaan niin kuin nykypäivänä jo, mutta myös tulevaisuuden työelämässä? Semmoisia osaatko jotenkin määritellä, että minkälaiseksi nuoriksi nämä lapset kasvaa, kun ne pystyy tätä näin tämän kautta Joo. miettimään näitä konfliktitilanteita Näinpä. Ja no, näin pois. Se, miten me ollaan ehkä dokumentoitu kaikkein eniten, niin meillä oli tietenkin tässä testivaihe. Eli meillä oli suomalaisia nuoria, espanjalaisia sekä virolaisia ja tanskalaisia, ketkä tämän kokeili käytännössä. Ja me heiltä sitten saatiin niin kuin aika hyvää palautetta siitä, että miten he itse tämän kokivat ja minkälaisia asioita sieltä jäi mieleen, mitä he sieltä saivat. Niin se yleinen taso ehkä oli juurikin sitä, että he arvosti tosi paljon sitä, että pääsi kokemaan käytännössä niitä asioita, näkemään niitä jollakin tavalla konkreettisemmin, että miksi esimerkkinä soditaan tai miten laajaa se on ollut, mihin se on vaikuttanut, kenen kaikkeen se on vaikuttanut. Ja tietyllä tavalla oli hauska nähdä sitten esim. Draamakierroksen jälkeen, että miten nämä lapset ja nuoret tuli ihan hemmetin innoissaan siitä. Suorana lainauksena eräältä 16-vuotiaalta lukiolaispojalta oli se, että helvetti, tämä oli hyvä. Okei, ihana. Mitäs nyt opettajat sitten on tästä tykännyt? Ne, keneltä ollaan saatu palautetta, niin on tullut hyvää ja huonoa. Eli ne, ketkä on ehkä tottuneempia käyttämään tämän tyyppisiä menetelmiä, niin ne on tykännyt todella paljon. Mutta sitten yksi sellainen tärkeä huomio meille oli se, että läheskään kaikki opettajat tai ohjaajat ei osaa käyttää tällaisia kokemuksellisia draamallisia menetelmiä. Ja tähän me ollaan itse asiassa paneuduttukin sitten, että ollaan lähdetty jatkokehittämään tähän ratkaisuja. Tosi hyvä, koska kun näin hienoja materiaaleja on olemassa, digitaalisia, niin ettei se kynnys jäisi siihen, että sitä vierastaa. Että onko tämä nyt sitten sitä tulevaa kehittämistä, mitä kehittäjänä olet tekemässä, että näille opettajille, millä tavalla heitä niin kuin sitten? Joo, eli tällä hetkellä meillähän on sitten lähtenyt eräs jatkohanke tästä liikkeelle. Kun me tosiaan testattiin tuolla Tanskan suunnalla tällaisessa Österhav Efterskoolessa, mikä opettaa puhtaasti roolipeleisiin menetelmin oppilaita kaikissa kouluaineissa, niin sieltä tuli sitten yhteistyöpyyntöä, että voitaisiinko me lähteä jatkokehittämään uusia vastaavia tuotteita. Ja sitten nyt tanskalaisen pääpartnerin kautta lähdettiin käynnistämään tällainen Sparks of History-hanke, missä tällä hetkellä tehdään sitten ensimmäiseen maailmansotaan liittyvää vastaavaa materiaalia. Ja nyt se on tarkemmin kohdennettu sitten niin, että opettajat myös saisivat sellaisen opettajan ohjeen kautta sitten valmennuskurssin siihen mukaan. Ja tietenkin, kuten mainitsin, että itselläkin on yrittäjätaustaa, niin me ollaan jatkuvasti nyt pohtimassa sitä pienessä niin kuin yrittäjäporukassa, että voitaisiko me lähteä kaupallistamaan tätä kokonaisuutta myös eteenpäin. Että niin kuin hankkeesta me saatiin äärimmäisen kallisarvoista tietoa ja kokemuksia sen pohjalle, mutta huomattiin myös toisaalta se, että esimerkkinä kuntaorganisaatio tai joku yhdistys on ehkä vähän haastava taho lähteä viemään tätä niin kuin laajempaan mittakaavaan. Eli se melkein vaatii sen kaupallistamisen siihen, että tästä saadaan jatkokehitystä aikaan. Tosi tärkeä asia just, että saa opettajille sitä käyttöön. Meillä on kanssa opetushallituksessa paljon tästä keskusteltu, että sitä puolta pitäisi kehittää, että opettajille ohjeistusta. Niin millä tavalla nyt Suomessa on levitetty tätä hanketta? Eli kouluihin, että joo, sitä pystytään. Meillä on ollut muutama levityskanava tässä. Eli tässä sarjakuvasta on tehty 3600 kappaleen painos, suomi, englanti, viro versiot, ja ne on nyt kaikki jaettu sitten Suomeen, Viroon, Tanskaan ja Espanjaan.
Ja sitten myös kirjastoihin on Suomessa sekä Virossa sitten näitä jaettu. Ja tietenkin digitaalisesti sieltä voidaan sitten ladata kanssa. Ja me tosiaan ennen hanketta niin lähdettiin hakemaan tällaista jakelukumppaniverkostoa, ja mehän saatiin sitten 16 EU-maasta jakelukumppaneita mukaan. Eli se mun nyt ihan tämän hetken laskelmia ei ole, koska me ei enää voida sitä seurata ihan niin tarkkaan, mutta arvio on siinä, että esimerkkinä verkkosivuilta on ladattu sitä sarjakuvaa noin 35 000 kertaa. Et sillä tavalla ihan hyvä kuitenkin. Okei, tämä oli mulle ihan uutta. Tosi hienosti levinnyt. Mä ajattelin, että se on vaan täällä Viron ja Suomen välinen kuvio, mutta on tosi hyvin otettu käyntiin, tai käyttöön siis. Onko sulla vielä jotain, mitä sä haluaisit kertoa meidän yleisölle? Paljonko mulla aikaa jäljellä? Pari minuuttia. Selvä. Ehkä mä voisin pikkasen vielä valottaa niitä meidän taustoja, että tässä kohtaa, kun me lähdettiin miettimään näitä asioita, niin oikeastaan pohdinta lähti siitä, että minkälaisessa tilanteessa meidän kunta tällä hetkellä on, mitä meiltä puuttuu, minkälaisia mahdollisuuksia meillä on. Ja nyt itse kun työskentelen Rautjärvellä, mikä on noin 3600 asukkaan pieni kunta, niin koettiin se, että meillä ei ehkä ihan hirveän paljon ole hävittävää tässä vaiheessa. Eli niitä rohkeita avauksia tarvitaan. Ja me ollaan käytetty nyt jonkun verran hankerahaa, ja itse kun toimin nyt käytännössä katsoen meidän hankevastaavana, niin ollaan saatu siihen sellainen tietynlainen systemaattisuus, että ne hankkeet ei ole sellaisia turhia läpijuoksuprojekteja, missä työllistetään henkilökuntaa ja maksetaan vuokria, vaan niistä saadaan oikeasti aitoa hyötyä, mikä yhdistetään myös meidän strategiaan ja toimintasuunnitteluun ja kaikkeen muuhun. Eli tietyllä tavalla sen tyyppinen toiminta on palvellut meitä ihan valtavan paljon. Ja ehkä se kaikkein suurin plussa tässä on se, että me ollaan saatu ihan valtavan hienot ja suuret verkostot, varsinkin Euroopan alueelle. Eli heti kun lähdetään tekemään jotain uutta, oli tässä kohtaa oikeastaan toimiala mikä tahansa, niin kumppaneita on ihan valtava helppo löytää. Esimerkkinä, kun me ollaan tässä lähdetty yhdistämään sitä, että me hyödynnetään meidän matkailupuolta, me hyödynnetään opetuspuolta samassa, ja itse asiassa nyt uutena avauksena me ollaan lähdetty hyödyntämään myös sote-puolta tässä samassa. Eli yhdistellään juurikin näitä menetelmiä, tapoja, tuotteita, palveluntuottajia, eli tietyllä tavalla tämä niin kuin palvelee sitä meidän isoa kokonaisuutta. Ja nyt uusimpana ideana on se, että koska me joudutaan pohtimaan sitten meidän niin kuin toisen tällaisen pienemmän keskittymän koulun kohtaloa, siellä lapsimäärät vähenee ja mietitään sitä, että säilyy koulu, niin me lähdettiin oikeastaan siltä kannalta miettimään, että kun ei ole mitään hävittävää, jos me lähdettäisiin sitten uudistamaan meidän opetuskonseptia nykyisen opetussuunnitelman rajoissa niin paljon kuin pystytään, eli lähdettäisiin hyödyntämään näitä draamallisia menetelmiä ja siinä pohtaa myös pohtimaan, että miten me paremmin voitaisiin huomioida sitten erityyppiset oppilaat, yksilöt ja lähteä niin kuin siltä niin kuin asiakaspohjalta. Ei siltä pohjalta, mitä meidät ollaan määrätty tekemään, vaan nimenomaan asiakaspohjalta. Eli tietyllä tavalla tämä hankemaailma ja hankekuviot on palvellut meitä ihan valtavan paljon ja siitä me ollaan niin kuin tosi tyytyväisiä. Tämä on nyt kyllä semmoinen parastamisen paikka, että rohkeasti just lähteä tällä asenteella ja katsoa, että mitä mahdollisuuksia siellä lähellä on. Että täällä on varmaan uusiakin hankemaailmalle täällä mukana, että tässä hyviä vinkkejä tosiaan. Et varmaan voi sinulta kysyä neuvoa, jos noin vastaavanlaisia kuvioita omissa kunnissa on meneillään. Että ja jos sen saa vielä sanoa tähän, että mulla on aina tapana sanoa se, että jos jotain kiinnostaa, niin me ollaan aina valmiit keskustelemaan siitä yhteistyöstä. Eli erittäin mielellä lähdetään pohtimaan sitä, että voisiko esimerkkinä jonkun teidän kanssa lähteä sitä yhteistyötä tekemään. Se voi olla pientä tai suurta, mutta ottakaa ihan rohkeasti yhteyttä, koska sillä tavalla me saadaan niitä asioita aikaiseksi. Tähän on kyllä hyvä lopettaa. Kiitoksia. Joo, ja nyt ihan lopuksi meillä on ilo.